Voit joko aloittaa uuden pelin, tai pelata, tai muuten, ennen kuin aloitetaan, minun on tiedettävä nimesi. Mikä nimesi on nyt? Ok, onpa siisti nimi. Valitse nyt jokin kuva. Okei, valitse nyt, miten vaikeaa pelistä haluat. Vaikeusaste 2. Vaikeusaste Vaikeusaste 1. Pelataan vaikeusasteella 1. Tämä on nyt sinun pelisi, johon voit... Eräänä päivänä Josefina sai vieraakseen ystävän, jonka hän oli tavannut aiemmalla seikkailullaan. Avaruuskaverinsa Fredon. Fredo sattui olemaan matkalla maan ohi, joten hän ajatteli käydä tervehtimässä. Mutta Fredon lähestyessä maata hän näki jotakin, joka vaikutti oudolta. Näytti aivan siltä, kuin maalla olisi kuumetta. Koska Fredo oli matkailut avaruudessa paikassa jos toisessakin, ei ollut kummallista, että hän oli nähnyt vastaavaa aiemminkin. Hän päätti laskeutua ja kertoa Josefinalle, mitä oli tehtävä. Ei, mutta sehän on Fredo. Siitä on tosiaankin pitkä aika. Niin, se ei kyllä ollut ihan eilispäivänä, vai oliko? Minähän matkustan niin paljon ajassa ja paikassa, että ehkä se kuitenkin oli eilen. Tai huomenna. Menee vähän sekavaksi. Niin taitaa mennä. Aiotko viipyä? Itse asiassa se ei olekaan niin kovin kivaa, Josefina. Rutiinikalibrointia suorittaessaan avaruusalukseni havaitsi, että kasvihuonekaasujen määrä ilmakehässä on viime aikoina huomattavasti kohonnut. Tai viime aikoina, sanotaan viimeisen 100 vuoden aikana tai sinne päin. Vai niin? Kuule, Fredo, nyt en yhtään ymmärrä, mitä sanot. Oliko tuo kenties jotakin avaruusmurretta? Ei ollenkaan. Annas kun selitän. Kuvittele, että maa toimii kasvihuoneen tavoin. Koska kasvihuoneen seinät ja katto ovat lasia, sinne tulee auringon ansiosta oikein lämmintä. Mutta lasihan pitää huolen siitä, ettei lämpö haidu ulos. Okei, mutta eihän maalla mitään lasiseiniä ole. Ei, miltä sekin näyttäisi? Tiedäthän, ilma tai ilmakehä, joksi maata ympäröivää ilmaa kutsutaan, koostuu erilaisista kaasuista. Jotkut niistä toimivat niin kuin kasvihuoneen seinät. Ahaa! Maan ympärillä on siis kasvihuonekaasuja, joiden ansiosta lämpö ei häviä kauas avaruuteen. Onpa fiksua. Niin, se on oikein hyvä. Muuten maassa olisi jääkylmää. Mutta sinähän sanoit, että ilmaan on tullut enemmän kasvihuonekaasuja. Onko se suunnilleen niin kuin kasvihuone, jossa on paksummat lasit? On, juuri niin. Mutta miksei se sitten ole hyvä asia? No, siksi, että nyt saattaa tulla liian kuuma. Kaikki maan asukkaat, niin eläimet kuin ihmisetkin, ovat tottuneet siihen, että täällä on vuodesta toiseen suunnilleen yhtä lämmintä. Mutta jos keskilämpötila nousee, tapahtuu monia asioita, joita emme ole ottaneet huomioon. Voi ei!
Esimerkiksi täällä Pohjoismaissa talvista saattaa tulla lämpimämpiä niin, että lumen sijasta sataa vain vettä. Eikä. Ei lumisotia. Ei pulkkailua. Ei käy. Maahan on sairas. Niin, pitää paikkansa. Voi tosiaan sanoa, että maa on saanut kuumetta. Voi, se ei kuulosta kovin kivalta. Muistan, kun minulla oli kuumetta, eikä se ollut. Napsauta jotakin näistä esineistä, niin aloitetaan. Tämä on minun avaruus... Joo, sitten lähdetään. Katso maapalloa, Fredo. Sinäkö siihen olet laittanut? Okei, hyvä valinta. Ei, mutta katso. Vaikuttaa siltä, että tuolla noin on sattunut jotain. Voimmekohan me auttaa? Ehkä sana on kiertänyt, että sinä olet hyvä pelastusoperaatioissa. Vai niinkö? Ei kai sitten muuta kuin ryhdytään toimeen. Apua! Apua! Haloo, mitenkäs täällä oikein menee? Apua, Josefina. Olen joutunut erilleen pennuistani. Sitä sattuu nykyään usein, koska jäälautat halkeavat kappaleiksi. En todellakaan ymmärrä, minkä takia. Se liittyy ilmastonmuutoksiin, mutta siitä ei ehditä puhua nyt. Kerron lisää myöhemmin. Okei. Meidän on yritettävä saada äiti ja hänen pentunsa jälleen yhteen. Jos onnistun siirtämään jäälauttaa, saamme vapautettua kulkutien karhunpennun jäälautalle. Nyt meidän on kuitenkin oltava kekseliäitä ja miettiä tarkkaan, etteivät meiltä lopu siirrot kesken. Siirrä jäälautta haluamaasi paikkaan napsauttamalla ja vetämällä sitä hiirellä. Jos olemme valmiita Muista, että voimme siirtää lauttoja. Jep, tää vähän sujuu kuin tanssi. Siis tarkoitan jäätanssi. Kappas, näin sitä mennään. Juu, hyvin tehty. Nyt äiti ja pikkunalle saavat jälleen olla yhdessä. Ihanaa, nyt saamme tietoa ja hyviä rakennustarvikkeita, joita tarvitsemme sitten. Polttokenno on eräänlainen akku, mutta siihen tankataan vetykaasua, eikä siitä synny muita päästöjä kuin vettä. Autot, jotka kulkevat polttokennoilla bensiinien sijasta, saattavat tulevaisuudessa olla ympäristöystävällinen vaihtoehto. Se meni hienosti. Nyt meidän on vain onnistuttava keräämään Joo, sitten lähdetään. Jahas, täällä sitä taas ollaan. Joo, lähdetään sinne. Tämä on siis Kiina, mutta eihän tämä ole ylösalaisin. Mitä? Mitä tarkoitat, Josefina? Tarkoitan, että Kiinahan sijaitsee toisella puolella maapalloa ja siellähän kaikki on päinvastoin. Tarkoitan, että yöhän on keskellä päivää ja niin edelleen. Hohaha! Ei se niin mene. Ei Kiina ole sillä tavalla ylösalaisin. Okei, vaikea sitä kuuleekin.
Mitäs sinä sitten näit lentäessäsi Kiinan ylitse? Näin saman, minkä monissa muissakin paikoissa maassa. On paljon asioita, joissa tarvitaan apua. Luulen, että kiinalaiset tarvitsisivat hieman apua jätteiden kierrätyksessä, vanhojen sähkölaitteiden ja sen sellaisten. No mutta siinähän minä olen tosi hyvä. Tästä tulee kivaa. Ni hao, ystäväiseni. Sinä et näytä olevan Kiinasta. Mistä sinä olet kotoisin? Hei, minä olen Josefina ja kotoisin Suomesta. Kaverini Fredo tässä sanoi, että te ehkä tarvitsisitte täällä vähän apua kierrätyksessä. Siinä me Suomessa olemme kauhean hyviä, joten ajattelin voivani ehkä auttaa. Joo, hirveän mielellään. Mikä ajoitus. Minä olen nimittäin ajatellut perustaa kierrätyskeskuksen, koska olen kuullut, että kierrättäminen on tärkeää. Mutta oikeastaan en tiedä siitä niin kovin paljon. Joten saat mielihyvin näyttää, miten pitää tehdä ja mitä kannattaa ottaa huomioon. Onpa hyvä idea. Roskapönttöihin heitetään niin paljon kaikkea, joka oikeastaan pitäisi lajitella ja kierrättää. Mutta mitä kierrätys oikein on? Sitä, että esimerkiksi lasipullot sulatetaan ja niistä tehdään uusia pulloja. Se on hyväksi luonnolle ja ympäristölle, koska kaikki roskat eivät keräydy suuriksi jätevuoriksi. Lasin häviäminen luonnossa kestää itse asiassa 1 000 000 vuotta. Ja sitten on myös tärkeää huolehtia vanhoista sähkölaitteista ja paristoista oikealla tavalla, etteivät ihmiset ja luonto vahingoitu. Ymmärrän. Samoja tavaroita käytetään uudestaan. Sehän on kauhean fiksua. Tule, niin aloitetaan. Ni hao, sitten kai vain aloitetaan kierrättäminen. Hyvä, mutta mihinkäs tämä sitten Niin, sitä pitää. Se on pönttö PET-pulloja varten. Mahtavaa! Näin sitä mennään. Keittiössä on esimerkiksi sellaisia poltettavia asioita, kuten pannulapu. Joo, hienoa! PET-pullo. Joo, osui ja upposi. Vaippa. Mahtavaa! Näin sitä mennään. PET-pullo. Joo, hienoa! Vaippa. Niin, sitä pitää. Se on energiajätteiden pönttö. Mehupakka. Juhu, hyvin tehty. Ja nyt tietoruutu ja lisää rakennustarvikkeita. Amazonin sademetsässä kasvaa yli 7000 puulajia. Missään muualla maailmassa ei kasva niin monia erilaisia kasveja. Yli puolet maailman 300 000 kasvilajista kasvaa sademetsässä. Täällä on myös valtavasti erilaisia eläinlajeja ja hyönteisiä. Sillä lailla meillä alkaa olla nämä ilmastojutut hallussa. Nyt meidän on vain onnistuttava keräämään vielä lisää tietoa ja rakennustarvikkeita. Jos haluat nähdä, mitä olet tähän asti saanut kerätyksi, niin napsauta kirjaa tai vajaa. Haluatko Joo, kurkistetaan ympäristösanakirjaan. Polttokenonera. Tässä näet rakennustarvikkeet, jotka olemme saaneet kokoon. Kun olet kerännyt 5 osaa josta... Joo, sitten lähdetään.
täällä sit. Hienoa! Katsotaan, mitä tapahtuu. Katsotaanpa sitten. Tässä meillä on Sahara. Suuria. Kyllä vain. Mitä sinä oikein No, Sahara. kuulost? Niin, toinen. Hei vaan! No mutta hei! Taisin saada hieman hiekkaa kurkkuun. Voi sentään! Niin, täällä autiomaan keskellä on paljon hiekkaa. Tai niin, siis niinku... Mistä syystä te sitten olette tänne autiomaahan tulleet? Toivottavasti ette uimaan. Ei, ajattelimme, että voisimme auttaa istuttamaan tänne vähän puita. Mitä siitä luulet? Sehän kuulostaa loistoidealta. Eihän sitä tahdo autiomaan leviävän miten tahansa, joten jos te istutatte vähän puita, niin kyllähän se auttaa estämään sitä. No selvä. Nyt tehdään niin, että sinä napsautat hiiren avulla sitä kohtaa. Hyvä! Jos selviydyt... Santaa sandaalissa. Autiomaa oli totta vie meitä nopeampi. Tämä on... Voi, tuo hiekkamyrsky. On kai vain todettava, autiomaa, Josefina. No, joo, sitten lähdetään. Jahas, hienoa. Katsotaan, mitä tapahtuu. No selvä. Nyt tehdään. Hyvä. Se pysäyt. Voi ei. Hiekka ehti keitaille ennen kuin ehdimme sijoittaa seuraavan puun. Jos Voi ei. Tämä on niin. Niinpä niin. Istuttaminen ei ole helppoa, kun aurinko häikäisee. Ensi kerralla sujuu varmaan No on. Joo, sitten lähdetään. Jahas, hienoa. Katsotaan, mitä tapahtuu. No selvä. Nyt tehdään niin, että sinä napsaat Josefina ystävineen. Voi ei. Hiekka ehti keitaille ennen kuin ehdimme sijoittaa seuraavan puun. Josefina Josefi. Hetken aikaa näytti minusta synkältä, mutta sitten riisuin aurinkolasini. Minkälaista tietoa ja rakennustarvikkeita saamme tällä kertaa? Hiili, öljy ja maakaasu, joita tavallisesti kutsutaan fossiilisiksi polttoaineiksi, ovat uusiutumattomia energianlähteitä. Jonakin päivänä ne loppuvat ja silloin kestää satoja tuhansia vuosia ennen kuin niitä tulee lisää.
Sitä paitsi niitä poltettaessa muodostuu hiilidioksidia. Mutta on olemassa hyviä vaihtoehtoja. Ryhmä, jota kutsutaan uusiutuviksi energianlähteiksi. Ne ovat sellaisia, jotka eivät voi loppua. Niitä ovat muun muassa vesivoima, tuulivoima ja aurinkoenergia. Se ei ollutkaan hullumpaa, vai mitä sanotte? Nyt me... Joo, sitten lähdetään. Jahas, täällä... Joo, lähdetään sinne. Katso, tuollahan on jo... Voi sentään, tuo ei hyvältä näytä. Voinko auttaa sinua jotenkin? No mutta hei vaan. No, olen vähän satuttanut itseäni, enkä nyt pääse liikkumaan sademetsän halki. Minun piti tänään jutella raivaustraktorin kuljettajan kanssa ja saada hänet lopettamaan tuhoaminen. Olen kuullut, että hänen äitinsä on sairaana. Hän siis tuhoaa töikseen metsää, jotta hän saisi rahaa äitinsä lääkkeisiin. Mutta itse asiassa minulla on tässä lääkekasvi, joka varmaan voi parantaa äidin. Haluaisitko sinä auttaa minua nyt, kun en pysty kieppumaan lianeissa? Totta kai. Me siis hankimme sen kasvin käsimme. Heilautamme itsemme eteenpäin ja sitten yritämme saada puhuttua järkeä sille raivaustraktorin kuljettajalle. Tässä on sinulle mutta kuule, muista sitten olla varovainen, jos kohtaat matkalla apinoita. Niistä on tosi hauskaa kiusata toisia ja heittää heitä jollakin. Ja jos ne osuvat sinuun, niin saatat pudota ja satuttaa itsesi. Tuo raivaustraktori näyttää Ai! Juu, en yltänyt aivan perille asti. Sitten hypätään seuraavaan liaaniin. Varo, ettemme hyppää silloin, kun liaanit ovat liian kaukana. Tämä ei ollutkaan helppoa, mutta me teimme sen. Huhu siellä! No hei. Ja mitä sinunlaisesi pikkupoput tekee täällä? No, juttelin metsävahtimestarin kanssa. Ja hän kertoi äitisi olevan sairas. Siksi otin sinua varten mukaan lääkekasvin, joka auttaa. Mutta sinun on luvattava lopettaa tuhoaminen. Sillä ajattele, jos lopetatte tuhoamisen, niin meillähän jää jäljelle koko tämä luonnon oma apteekki. No sepä hyvä. En minä vaan tiennyt, että täältä löytyy lääkkeisiin tarvittavia kasveja ja valmistusaineita. Näemmehän me sitten voi tuota metsää. Oikein kovasti kiitoksia. Onpa hyvä, että olemme samaa mieltä. Minkälaista tietoa ja
Rakennustarvikkeita saamme tällä kertaa. Eniten kasvihuonekaasuja syntyy siitä, kun tavaroita, joita ostamme, tuotetaan ja kun käytämme niitä. Kun ruokamme valmistetaan, kun liikumme paikasta toiseen ja kun asumme, esimerkiksi lämmitämme talojamme. Sillä lailla meillä alkaa olla nämä ympäristöjutut hallussa. Nyt meidän on vain onnistuttava. Joo, sitten lähdetään. Jahas, täällä. Hienoa. Katsotaan, mitä tapahtuu. Amerikka. Tänne minä olen. Niin. Amerikassahan asuu niin paljon ihmisiä, että voi uskoa siellä tarvittavan aika lailla korkeita taloja. Mutta sellaisten talojen luulisi kuluttavan aika paljon sähköä. Ajattele, jos kaikilla talon asukkailla on valot jokaisessa huoneessa. Niin. Lamppuhan pitää sammuttaa, jos poistuu tyhjästä huoneesta, jossa ei enää aio olla. Sillä tavalla säästyy sähköä ja silloin auttaa myös osaltaan sitä, ettei tänne maahan tule liian lämmintä. Minkä takia se nyt taas olikaan niin, Fredo? Se on aika monimutkaista selittää, mutta minä yritän. Suuri osa tuotettavasta sähköstä syntyy hiilen ja maakaasun polttamisesta. Samalla päästetään suuret määrät hiilidioksidia ja sen takiahan tänne maapallolle tulee liian lämmintä. Ai niinhän se oli. Sittenhän kaikki, jotka tietävät tämän, voivat auttaa. Siis lamppuja sammuttamalla. Kukaanhan ei voi tehdä kaikkea, mutta jokainen voi tehdä jotakin. Niin, ja siinähän säästyy rahaakin, kun ei pidä kauheasti lamppuja sytytettyinä ja muita sähkölaitteita päällä turhaan. Sähkö nimittäin maksaa rahaa. Mieti, miten paljon kivaa niillä rahoilla voisi tehdä. Yo bro, ja mitä sunlaisesi pikkupupu tekee mun hutsessani? Hei, no minä ja ystäväni Fredo olemme ympäristömatkalla. Olen aina halunnut matkustaa Amerikkaan, sillä en ole koskaan nähnyt pilvenpiirtäjää luonnossa. Ja täällähän niitä on vaikka kuinka paljon. Me tässä mietimme, miten paljon sähköä pilvenpiirtäjä kuluttaa, jos kaikilla on lamput sytytettyinä joka huoneessa, vaikka ei olisikaan aikonut olla siellä koko iltana. Okei, welcome. Kuten me täällä sanotaan. Ja just niin. Ettekö vois tsekata, voisiko tälle tuulaukselle tehdä jotain? Totta kai. Tule niin sammutetaan kaikki lamput. Jos näet huoneen, jos sähkömittari näyttää, miten sinulla sujuu. Kun lamppu palaa jossakin päin taloa ilman, että huoneessa on joku, niin sähkön kulutus kasvaa. Jos sammutat lampun, niin kulutus laskee taas. Kun sähkömittari on laskenut pohjaan, olet voittanut pelin. Muista, että tässä pelataan ajasta, joten sinun on saatava sähkömittari pohjaan ennen kuin aika loppuu. Varo, ettet sammuta valoja huoneesta, jossa on joku. Silloin he eivät varmasti ilahdu. Peli alkaa heti, kun napsautat hiirellä jotakin huonetta. Hurraa, hurraa! Olemmepa me loistavia. Loistavan upeaa työtä. Nyt olemme todellakin ansainneet hieman uutta aineistoa ja hyödyllisiä rakennustarvikkeita. Eräs suuri ympäristöongelma on jotakin, jota kutsutaan biologisen monimuotoisuuden häviämiseksi. Se ehkä kuulostaa hankalalta, mutta tarkoittaa sitä, että esimerkiksi metsät, koralliriutat, kosteikot
ja niiden eläimet häviävät, koska ihminen vaikuttaa ympäristöön. Nyt olemme saaneet kootuksi riittävästi rakennustarvikkeita, niin että voimme rakentaa talomme jotakin. Lähdetään sitten rakentamaan ja vastailemaan kysymyksiin. Hurraa! Minun tekee niin mieli tulla ympäristöekspertiksi. Niin, että eiköhän oteta ja aleta rakentaa, vai Joo, kokeilla. Ihanaa, osui ja upposi. Ihanaa, osui, ihanaa, osui ja ihanaa, osui. Niin, tämä on eristettä. Jos talo on eristetty hyvin, säästyy rahaa ja saa samalla hyvän sisäilman. Okei, kokeillaan sitten, osaammeko vastata kysymyksiin. Minkä polttokennon voi sanoa olevan? Akku. Mielenkiintoinen vastaus. Pian tiedämme, oliko se oikein. Tässä tulee kysymys numero 2. Amazonissa ei ole lainkaan kasveja. Montako eri puulajia kasvaa Amazonin sademetsässä? 4 kappaletta. 7000 eri. Vai niin? Niinkö luulet? Niinpä Mitä hyviä vaihtoehtoja on olemassa fossiilisille polttoaineille? Joo, mistä suurimmat kasvihuonekaasupäästöt syntyvät? Suurimmat päästöt, niin saattaa ollakin. Sehän nähdään. Nyt tulee 5. ja viimeinen kysymys. Jännää. Mitä tarkoitetaan biologisella monimuotoisuudella? Jaha, siinä se sitten oli. Nyt nähdään, miten se meni. Hurraa, me teimme sen! Ja kylläpä siitä tuli upea. Mutta kappas, te selvisitte siitä. Olen syvästi vaikuttunut. Kiitos, kiitos. Asuisin mielelläni tuossa talossa, siis jos minulla ei olisi hulppeaa avaruuslinnaani. Mutta ainohan sinä voit tulla käymään minun hienossa ilmastoystävällisessä talossani. Kiitos, kiitos. Sinun seurassasi sitä kyllä aina sattuu kaikkea jännittävää. Voi hyvin, nähdään pian. Odota, yksi juttu vielä. Muista suorittaa päivän tehtävä. Kaikista kotona tekemistäsi pienistä asioista voi ajan mittaan tulla suuria ja tärkeitä meille kaikille. Hei sitten! Okei, nyt mentiin. Okei, nähdään.